Yritän nyt tässä sitten ottaa läppärin näytöstä videolla kuvaa, mutta siika, tässä on toi alus, tuolla on kuu. Ja siis tuolla pitäisi olla mitään. No, kuten näet, niin noin liikkuu. Ja välkkyy. Mutta jos sä avaat ton linkin, niin sä näet tosta, jos sulla on omalla koneella katot, niin sä näet ne selkeämmin, kun tää on nyt vähän huono tää kuvanlaatu, kun koetat kännykällä kuvaa läppärin näyttöön, sitten tulee mun heijastuksetkin tuolta vielä tohon näytölle, mutta niin. Siellä ei pitäisi olla mitään, mutta jotain siellä vaan näkyy. No ei ole tähtiä, koska ei ne tähdet näy resoluutiossa. Eli noita täytyy olla aika isoja ja aika kirkkaita, että ne ylipäätään näkyy. Niin kuin että ufoja, kenties.